No niin, on aurinkoinen tämmönen alkuilta täällä perjantaina sitten ja oli ensilta. Nyt sitten käytiin katsomassa Apassin kanssa uutuuselokuva Scary Movie 6 tai oikeastaan vaan pelkästään Scary Movie. Joo, kyllähän tässä niinku leikittiin tämän reboottaamisen kanssa. Eli nämä vanhat hahmot tuli kaikki takaisin. Mikäs tää nyt oli? Cindy ja... Joo, ja sitten se, Cindy Campbell. Joo, Cindy Campbell ja sitten etenkin Shorty, joka tosiaan kuoli ilmeisesti pää lähti silloin yhdessä jaksossa. Eli tää pilveä polttava musta kaveri. Joo, ja Dufus oli taas sama poliisi. Ja näin, siis periaatteessa tää on niinku remake sitten jostain näistä Scream jatko-osasta sitten. Mikä on sinänsä niinku ihan originaalia, koska niinku mikään Scream-elokuvahan ei kun siis Scary Movie ei varsinaisesti ole parodioinut jatko-osaa Screameistä. Niin. Että ne on ollut ihan omia tarinoitaan, mutta nyt onneksi päästiin sitten katsomaan tämmöstä huipputarinaa sitten joo. Ja ohjaaja oli Michael Tides, joka siis on ohjannut sen Haunted House. Joo. Kyllä, eli se on joku Wayans Brothersien semmonen eräänlainen hoviohjaaja. Luottomies niin sanotusti. Joo, ja siinä on vaan siinä on semmonen homma tosiaan, että Wayans Brothersit hän on saanut vähän niinku haltuunsa taas tänne Scary Movie franchiseen ja nyt oli niinku ensimmäinen näytös sitten todella monen osan jälkeen. Ensimmäisen ja kakkososan ne oli vahvasti mukana. Joo, ja siis voidaan sanoa, että tämä sarja oli lievästi jo väljähtynyt kyllä nyt. Ja nyt vähän toivottiin sitten, että saadaan vähän paluuta vähän vanhaa ja tällään saadaan taas uutta puhtia siihen sitten komediaan, koska se on ollut vähän laiskaa siinä sitten. Mutta lyhyesti juoni, niin ei tässä nyt sillai mitään muuta sanottavaa. Mä sanoin jo sen, että niinku Screamin jatko-osa, mitä kaikkea niistä se parodioi sitten. Että on Ghostface tullut takaisin kaupunkiin ja alkaa aiheuttamaan sitten kaaosta siinä. Pikkuhiljaa alkaa tappaa yksi toisensa jälkeen näitä. Joo, tässä on vähän niinku jälkipolvia. Joo, siis näillä on kaikilla lapsia siinä. Tai ainakin Cindy Campbellillä on lapsia. Ja sitten oli se toinen, se oli se musta Regina Hallin esittämässä. Joo, niillä on lapset siinä sitten. Ne joutuu kokeen periaatteessa samaan kuin vanhempansa sitten, mutta on myös vanhemmakin on mukana tässä. Mutta. Lähinnä kysymys kuuluu, tää kelle vittu tää on tehty? Oliko tää mistään kotoisin sun mielestä? Ei, mä sitä just kyselen ääneen tässä, että kelleköhän vittu tää on tehty? En mä tiedä, siis tää ei ollut missään tasolla hauska elokuva. Niin. Ei pienimmässäkään. Ei myös. Mä en kuulu yhtäkään naurua koko elokuvan aikana yleisöstä. Kovat oli puheet leffan teko hetkillä, että nyt tulee silleen, että tässä lyödään kaikkea mahdollista. Joo, mutta ei todellakaan. Siis, vaikka tää nyt oli tällainen ronski ja groteski, tässä oli siis kiroilua oli tällä ja aivan taatusti tämmönen R-rated komedia kyllä, mutta ei tää silti ollut mun mielestä mitenkään loukkaava. Niin ei. Tässä oli just tämmöistä niin kuin, ehkä semmoista huumoria justiin, että niin kuin, juntteja kohtaa. Jotain tämmöisiä, Capitol Hill oli se yksi että se Doofus, no okei, se oli ihan lievästi hauska, mut pidätettiin Capitol Hillillä, kun se oli ollut siellä mellakoimassa. Se oli ihan hauska, joo, se kuva. Se oli oikeastaan mun mielestä nokkelin. Niin just, joo. Se oli just näin. Ja sitten oli just tämmöstä niin kuin Black Lives Matter -huumoria oli siinä, mutta niin kuin, kyllä siltäkin osilta mun mielestä jäätiin kyllä niin kuin todella kauas siihen, mitä olisi pitänyt olla. Mä olisin niinku halunnut, että on lyöty. Mutta ei. Tää oli loppujen lopuksi todella semmonen kiltti, että okei, kielen käyttö oli tässä se, mikä oli kaikista roisinta, mutta muuten tää oli todella kiltti. Oli tässä tämmöistä seksihuumoria. Kaikkea niinku just jotain tämmöistä. Se pillun nuolontajuttu oli se, että niinku se teki sätkän siitä pillusta. Vähän niinku, nuoli pillua kuten käärisi sätkää. Niin. Se oli ehkä ronskein näistä. Sitten oli näitä jotain anustappihommia, että oli buttpluggia ja tämmöistä. Sitäkin oli liikaa. Että niin siis se, niin kuin, että sitä, mun mielestä siinä oli joka toinen kohtaus, missä se muija oli mukana, sillä oli anustappi mukana. Joo, ja sitten musta tuntuu, että niinku, tässä on hirveä yritys koko ajan. Se niinku, mua rupesi oikeasti siinä kohtaa jo, niinku, että alkoi tympiä, kun aika alkupäässä, kun ne menee sinne sairaalaan vierailemaan siitä Tuesday-nimistä hahmoa. Eikö se ole, niinku, tää on se joku sarja, se Wednesday? Joo.
Niin tässä oli samantyylinen hahmo sitten. Niin, Siinäkin piti tehdä silleen huumoria, että kato, tekijäoikeuksien takia emme voitu käytä Weinstein-nimeä. niin. Mutta kun ne meni sinne sairaalaan, meni kylään sinne ja se oli hirveä määrä sekoilua siinä, että joo mä oon kato day-työntekijä. Se musta muija tulee sinne ja mä en tiedä mitään mitä mä teen. Ja sänky menee päin seiniä ja menee katusta läpi ja tällä hirveä niinku kohkaus ja niinku yritys. Tää ei oo hauskaa. Ei, tää ei ollut missään Kukaan kohtaa. ei nauranut, vittu. Kukaan ei koko salissa koko elokuvan aikana nauranut mun mielestä. Kyllä me naurettiin siinä, kun se leffa loppui, Niin. että vittu tää oli Niin. paska. niin, joo. Että tulipahan nyt nähtyä tääkin. Joo. Siis vittu mua niinku vähän ärsyttää. Että mä niinku lievät semmoset pienet odotukset kerkesin jo vähän niinku. No, ei saakeli. Että kun kuulin, että tosiaan Wayans Brothersit on vähän niinku ottanut haltuun tän taas. Ja Ja oli ihan sikäli kiva, niin se oli, niin joo, se unohdettiin sanoa koko ajan, kokonaan, mutta niin kuin siis Anna Faris oli tässä kanssa tosiaan, mutta se oli vähän tämmönen Halloween-tyylinen tää vanha Jamie Lee Curtis, että se on niinku erakoitunut sinne. Joo. Olisiko tästä saanut vähän enemmän jotain juttua, mutta sekin oli semmonen, tiiäksä, ihan 5 pennin sketsi, että joo okei, mulla on näitä ansoja ja sit älkää vaan niinku, tai ei satu yhtään, jos niinku tippuu tänne piikkiin. Niin. Niinku, ei. Siis tää oli periaatteessa niinku. Mä näen, että kun tää Scream teki uuden tulemisensa, niinku, että se menestyi tosi hyvin. Että tuliko sitten tän vanavedessä sitten niinku. Mentiin taas Scream-juonen mukana, että uudelleen lämmiteltiin myöskin Scary Movia sitten. Eiks tullut myös toi I Know What You Did Last Summer kanssa? Joo. Että nää tekee vähän niinku vanhat kauhufranchiseit tekee paluuta ja niin myös sitten niiden parodiatkin sitten kyllä. Failed Miserable. Failed Miserable ja tosiaan niin, okei, sanon vielä yhden asian ennen arvosanaa. Niin se loppukähy, missä sitten oli tää ballerina. Niin. Se oli itsessään mun mielestä ihan hauska. Siis se ihan hyvä oivallus. Okei, näitä Ghostfaceja onkin niin kuin, tiiäksä, satoja. Niin. Tai ainakin 10. Ja sitten se niinku, sieltä tulee yhtäkkiä koko ajan uutta porukkaa. Niinku, että, no mä tein sen takia. Koska niinku, kun paljastuu se, että niinku, mitä Ghostface, minkä takia tää teki, niin niinku, ihan vitu älyttömiä juttuja. Siinähän oli Shaggy. Oli siinä. Shaquille O'Neal. Shaquille O'Neal oli siinä se yksi niistä. Niin joo, se nyt oli ihan hyvä. Niin. Mutta Ja sitten toi oli mun mielestä ihan hauska, siis silleen oivallus oli se, kun se vittuili Kevin Hartilla. Että mitä vittua, eikö se mukaan suostunut tähän leffaan? Että sehän se suostuu kaikkien paskaan, mihin se vaan menee. Yleensä tekee rahasta mitä tahansa. Et se oli silleen hauska, mikä itse asiassa pitää paikkaansa. Että sehän tuntuu, että se on vittu nykyään ihan jokaisessa leffassa enemmän tai vähän. Joo. Että tämmöisiä piirteitä, mutta siihen se sitten jää semmoisen pikku oivalluksiin ja sitten liian semmoinen selittelevä. Siis, ja liian pitkä vittu. Niin. Tää tuntui pitkältä ja mulla Joo, mulla alkoi levottomat jalat sillä niinku tunnin jälkeen. Joo, ja siis tuntui sillain, että tämä loppuisi jo. Mä katsoin kelloa varmasti joku 10 kertaa ainakin tässä. Tän elokuvan aikana. Se ei ole kyllä ikinä kauhean hyvä merkki kyllä. Niin. Ei todellakaan. Kyllä. Suosittelisitko tätä elokuvaa? En mä tiedä kelle. Kelle mun pitäisi tätä suosita? Mä en tiedä kelle tää on siis niinku tehty. Mä en niinku vaikea uskoa, että niinku tän tyylisestä parodioista ihan oikeesti, että tällä on oikeesti semmonen iso fanikunta. Ottaa huomioon, että niinku Scary Movie muuttuu ekan jakson jälkeen niinku todella vittu mitään sanomattomiksi elokuviksi ja sitten tää jatkaa sitä samaa linjaa, ei ne saa niinku mitään irti. Mun mielestä siinä mielessäkin pettymys, että tässä on kuitenkin tullut vuosien varrella ihan hyviä niin kuin kauhuelokuvia, mistä olisi voinut tehdä hauskaa parodia. Esimerkiksi vaikka Witch, Lighthouse, Hereditary ja tämmöiset leffat, mutta ne loisti täysin niin poissaolollaan. Niin olihan tässä muuten toi Longlegs-parodia. Joo, ja sitten Get Out. Joo. Joo, ja siinä niinku luulisin, että niillä on ollut aikaa jalostaa näitä vitsejä tässä, mutta kun ei. Ihan selvä. Ei se mene oikein mihinkään kyllä. Niinku. Ei missään nimessä. Että sä et suosittele, en voi kuvitellakaan suosittelisinko tätä niinku yhtään kenellekään. Ja jos mietitään niinku Scary Movien sarjassa, niin miten tää sulla niinku sijoittuisi?
Ja kyllä tää sinne aika loppupäähän taas menee. Joo. Mun mielestä siinä 4 oli vähän yritystä, tai 5 taisi olla, siinä taisi olla vähän yritystä. Mutta ei vaan 4, siinä oli yritystä, niin tää ei nyt ollut enää. Mä sanoisin näin, että siis ne sentään 4 ja 5, ne oli satanen lyhyitä. Niin. Ne alkoi lopputekstit siinä justiin, 6 minuutin kohdalla. Ei, 76 minuutin kohdalla. Niin. Tää oli varmaan 90 minuuttia ainakin oli Joo. ennen kuin alkoi lopputekstit, niin en mä tiedä. Vaikea kyllä sanoa, että no oli tää sillain ehkä spirituaalisesti. Tää oli aika lähellä niin kuin sitä alkuperäistä tunnelmaa kuitenkin. Joo. Että tässä oli ne samat hahmot ja oltiin koulussa taas. Ja taas niin kuin ollaan Screamin maisemissa. Joo. Eikä missään niin kuin aavetalossa tai War of the Worldsissa tai missään semmoisessa. Että siinä mielessä tää oli linjassa. Niin. Mutta ei nyt. En pitänyt. Suoraan sanottuna tää oli huono elokuva. Että Kyllä. Että mun on, niin mä en ymmärrä, että niin kuka tätä kaipas, miksi tää tehtiin. Tää on mulle täysin silleen arvoitus. Ja mä oon melko varma siitä, että tää tulee olemaan yksi vuoden isompia floppeja. Joo. Että en näe mitään syytä, että ihmiset löytäisi sitten tonne. Joo, ei ollut elokuvateattereissa meidän lisäksi ehkä, mitä olisi ehkä 10 ihmistä ja nyt oltiin kuitenkin ensi-illassa. Kyllä, että Ei se saa siitä. Se siitä. Mä annan tähtiä. Mä haluaisin sanoa 1 tähti, mutta oliko tää huonoin, niin no ei varmaan, että kyllä tää varmaan oli parempi ainakin kuin se 5. Mutta ei tää kyllä nyt, ei vittu. Tää on niin vaikea sarja kuitenkin arvostella millään tasolla, koska tää oli niin helvetimoista paskaa. Niinpä. Mä sanon, että tää on, heitetään vaikka 3. paras scary movie tai huonoin, ihan miten vaan. Ja annetaan tälle 1,5 tähteä. Mulla tulee kans 1,5 tähteä. Muutaman hassun hoivalluksen myötä, mutta Joo. ja silleen, että mä tykkäsin siitä, että se kielenkäyttö oli kyllä tosi roisi. Niin. Että tässä kyllä vedettiin oikeasti aikamoista kiroilua ja sitten se alkukohtaus oli ihan ok. Mun mielestä siinä, kun siinä tehtiin, oliko siinä nyt Scream, 6, kun siinä nyt matkittiin aika vahvasti, niin se oli musta ihan hauska oivallus. Ja se, kun se New Yorkin nämä kovikset tuli paikalle kaikki sinne. Että siinä oli Niin, siinä oli se vähän niinku tupla-alku siinä. Joo. Se oli niinku ok, mutta siinä se sitten oli. Ja 1,5 tähteä on multa maksimi, mitä mä oikein voin irrottaa tällä. Samat sanat. No niin, nyt sitten mitkä on teidän sanat? Oliko tää semmonen, jos menitte kattoon, tai siis jos olitte niin hulluja, että menitte kattoon, niin kertokaa meille teidän kommentit. Ja te muut, jotka niin ette mennyt kattoon, niin olkaa onnellisia. Viettäkää hyvää kesää sitten. Joo, ja käykää elokuvissa. Joo. Älkää menkö tätäkään. Joo, tää ei oo sen arvosta. Seuraava. Noniin.